Saatiin nyt vihdoin ja viimein asfalttikin tälle pihasuoralle. Puoli vuotta aika lailla ollut kaivettuna tää maa ja asfaltti piti tulla ensi vuonna vasta, mutta tuli eilen vähän yllätyksenä. Nyt lähden viemään benkkuu päiväkotiin. Odyssey justiinsa alla. Tänne mun työpaikalle saapui äsken paketti ja tää on todennäköisesti nyt se takasiipi, mistä viime videolla mainitsin. Eli se takakontin lippa. Tän piti lähteä vasta ensi kuun loppupuolella, kun mä sain sähköpostia. Tosi yllättynyt, että se tuli tosiaan nyt perille ja avataan toi paketti ja katsotaan, että minkälainen se on ja miltä se näyttää sitten auton päällä. No niin, katsotaas. Täällä on varmaan jonkin sorti asennusohjeet. Ja sit itse siipi. Se sitten muoveista pois. Noin. Ja sovitetaan sitä sitten tuohon kontin päälle. No niin. Siinä se olisi nyt aika lailla tuossa kontin päällä ja sitten maalaaman puolella ne saa sitten tsekkaa. Viimeistellä tosiaan ton noin muodot, jos tuolla jotain heittoa on. Ja sit tulee vielä se ikkunalippa kans. Voisin ton ikkunalipan laittaa tuohon nyt teipillä, niin vähän hahmottaa, että minkälainen setti kokonaisuudessaan on. Eli tosiaan tonne takaikkunan yläpuolelle toi lippa ja semmonen hillitty. Omaa silmää ainakin miellyttää ja nää vedetään sitten auton väriin. Ja mä tilasin myös eteen 2 senttiä levittyvät kuituset lokarit. Tulee 20 milliä leveämmät etuloksut ja sit kun ne on tullut, niin viedään auto maalaamon puolelle. Saadaan edestä sit vähän tätä kamprikulmaa suoremmaksi ja sen semmoista. Siitä se sitten pikkuhiljaa. Mä ajattelin, että vois ottaa nyt tämän maskin verkon tästä irti ja vetää sen mustaksi. Pieni homma se tässä on tehdä. Tää takaat vaan noin ruuvit pois ja sitten verkko käsiin. Mulla on täältä ruuvit nyt otettu pois. Siinä on vararengas nyt hyötykäytössä ja ihan spraymaalilla vedän ton. Nyt on eka kerros aika lailla vedetty ja sit mä vedän toisen vielä, kun tosta vähän aikaa kuivuu. Nyt on tosiaan tää maski vedetty mustaksi ja torvet on vedetty kans sitten samalla värillä, mitä tuolla on noin kopan kannet vedetty. Poikkituen mä vedin tosta mustaksi, se oli tossa punainen aluksi. Eli sen ei ollut ajatus olla missään vaiheessa punainen, niin se vedi kans mustaksi tosta. Ja siellä on nyt musta verkko ja sitten noin torvet näkyy tuolta takaa. Kiva semmonen pieni yksityiskohta tuohon liilaa teemaa. Ajattelin, että ton väljäähdyttimen vetäis kans sitten mustalla tässä jossain vaiheessa ja vaihtais noin kaikki silikoniletkut sitten mustaksi sille, että saa ton niinku harmaan kromin tuolta piiloon. Ja sitten kun on jossain vaiheessa leimattu, niin sitten tulee vähän kalvoa tonne umpioihin. Ja mut on se mun mielestä paljon paremman näköinen, kun ei ole toi maski tossa harmaa ja näyttää hyvältä. Rupesin käymään nyt ensimmäistä kertaa noit välyksiä läpi. Tässä oikeassa eturenkaassa ei ollut minkään näköistä välystä. Täällä vasemmassa eturenkaassa oli välystä. Tästä ei nyt oikein nää. Mä sen kiristysmoottorin tosta äsken kiristin. Se oli jossain täällä päädyssä asti, eli se ei ollut ollenkaan kiinni. Ja se oli vähän väliä tuolla. Ja seuraavaksi mä sitten tarkistan, että häviskö se välys sillä. Tarvii nyt 2 kättä, kun joudun heiluttaa tässä. Eli nyt kun se on kiristetty, niin siellä ei ole minkäännäköistä välystä. Eli etupäässä kaikki kondiksessa. Sitten mä sitä tunkkailen tossa ja katon nyt pohjaa vähän tarkemmin. Mä en oo siellä auton alla mitenkään ihmeemmin vielä käynyt. Nyt mä äsken tunkkasin tosta etupään noille pukeille. Ja sit käytännössä pitäis kömpiä tonne alle ja katsoa sieltä, että mistä sieltä niinku öljyä hikoilee. Mun mielestä hiljalleen vielä tiputtaa jostain, varmaan toi öljypohja tiiviste. Mut käyn kurkkaamassa ja koitan putsata kaikki tässä ajalla ja sitten sen jälkeen katsoa, kun on käynnissä, että mistä sitä tulee. Kävin nyt alustaa tossa läpi. Mä aluksi luulin, että siellä on putki kulunut kans puhki monesta kohtaa, mut se oli ihan ehjä, että siellä oli vaan kuluman jälkeen. Ei käytännössä sitä tarvii sitten väsää. Sisältä mä purin nyt ton penkin tosta pois. Mä otan noi takaikkunassa olevat ylimääräiset tietulliantennit vai mitkä noi on. Otan ne vekeä ja sit mä otan nää tummennuskalvot tosta pois. Nää tyyliin tehty 4:ssä. Takaikkunan kanssa pitää olla varovainen, kun tuolla noit lämmittimen vastuksia. Ei mene niitä paskaksi. Se lähti suht kevyesti. Sitten tosta ylhäältä vielä ottaa pois.
Sit noin liimat tosta pesee kunnolla aineella pois, mut ne lähtee ihan sorminkin tosta. Nyt ois raaputeltu kaikki tosta vekeen ja sitten tää takaikkuna siitä vielä pois. Tos toisesta takaikkunassa ei ollutkaan kalvoa. Mä ajattelin noin pilareiden paneelit ja sitten on kattoverhoiluun ja noin vois kaikki vetää niinku mustaks. Ei olisi täällä sisällä mitään harmaata. Eli saisi ton kokonaan vedetty tosta mustaks. Mut katsotaan, se voisi tässä jossain vaiheessa tehdäkin. Otin tosta yhden ajovaloumpion irti ja puskurin noin kiinnikkeet tosta irrotin ja nyt mä otan puskurin tosta vekeä. Täällä ei ole nyt kaikki ihan viimeisen päälle tehty, kun tätä on laitettu. Tää on ollut joku katurata-auto, niin tänne pitäis kans silikoniletkut uusia, nää on ihan haurastuneet. Ja tää väliähdytin on täällä yhdellä pultilla tossa kiinni vaan, ja täällä alhaalla vaan sitten noi tuet. Ajattelin, että tekis ton silleen kunnolla tonne, eli kiinnittäis sen tuolta kolmesta kohtaa. Katsotaan, jos nää samalla vetäis mustaks. Toki se sinne piiloutuu sitten, mutta se ei tosiaan haittaa yhtään, että jos se on niinku ei näkyvillä siellä. Sitten käytännössä lokareitakin voi tosta irrotella, että sit kun sieltä tulee ne uudet lokarit, niin sitten sovittelee paikalleen ja vie maalaamon puolelle. Riippuu totta kai keleistä, että minkälainen keli nyt on. Et tänään kun aamun lähin, niin oli semmoinen pieni lumikerros tullut, ja mutta se tosiaan varmaan sulanut jo nyt. Kyllä tää pikkuhiljaa tästä, että tässä koko ajan keksii kaikkea uutta, mitä pitää tehdä. Tästä tehdään yksi asia loppuun ja sit jatkaa. Tässähän on etupäätä joskus kolhittu varmasti, täällä siis näkyy jälkiä. On rutussa. Sitten on vaihdettu tätä, mikäs palkki tää onkaan, mikä kannattelee sitten puskuriin ja mihin tulee umpiot kiinni, niin tää on sitten valkoinen väriltään. Sen mä otin nyt irti. Sen mä maalaan mustaks. Ja käytännössä lokaritkin tulee tähän kiinni, niin se on sitten irti. Ja sitten kun noi lokarit tuosta irrottaa, niin joutuu joka tapauksessa ottaa ton sitten irti siitä. Mut joo, nyt vähän hahmottaa. Siinä on umpiot nyt jotenkin irrallaan ja tossa nyt on yhdellä kiinni. Tää pitäisi tehdä uudestaan sillä kunnolla kiinnittää tohon. Ja sit mä haluaisin noi silikoniletkutkin vaihtaa tähän samalla. Samalla sitten ehjii hyväkuntoisia ja vaihan kaikki klemmarit, niin tietää ainakin, että on sitten kunnolla kiinni. Mut joo, se tältä päivältä. Mä rupean nyt työhommien pariin ja edistetään tätä sitten taas, kun kerkee. Rupean sitten kuvailemaan autoa ja laittaa nettiin ja asiakas tulee hakemaan tän aamulla tän Altezan, mikä oli tossa viime viikon loppuna ajossa. Ja hommia kyllä riittää tässä koko ajan, et ei muuta kuin niiden kimppuu vaan. Katsotaan, kun Benkko sai eilen tehdä ekaa kertaa kahvia ja ihan ite, ja nyt mä pyydän, että se voisi tehdä nyt aamukahvit, niin katsotaan, miten luonnistuu. Pidät sä äitillä nyt kahvia vai? Mm-hmm. Kaadetaan yhdessä varovasti, se on tosi kuuma. Laitetaan sinne maitoon. Tosi varovasti. Äiti, tänne tulee sulle kahvia. Maistetaas. Hei paha. Kiitti Benkku. Onko sulla muutama auto? Kattakaa, löysin yksi päivä tämmösen R34 tuolta kaupasta. Sitten löytyy 32, löytyy R35 ja sitten vielä toinen R32. 33 vielä puuttuu. Siinä on kyllä komea rivi. Joo, tässä nyt päiviin vähän ehti vierähtää ja mulle noi lokarit tulikin tossa viime viikon loppupuolella. Mä nyt on yhtä lokaria tässä sovittanut. Joo, tossa nyt aika lailla jollain tavalla paikallaan. Sovitetaan näitä sitten vähän paremmin seuraavalla videolla. Alkuperäisiä lokareita ei millään tavalla muokattu, että jos näin kelpaa, niin ne pystyy aina vaihtamaan pois.
Täällä on vähän pitää reunaa tota hioida pois, mutta muuten on kyllä niinku suorat ja hyvin istuvat. Nää reijät tästä avartaa ja sitten sinne tulee verkkoja. Välijäähdyttimen mä tosiaan tossa maalasin viikonlopun aikana. Kävin ostamassa silikoniletkut, mustat tänne ja kunnon klemmarit. Ja siellä on muut putket. Yksi putki mulla vielä himassa menee vielä hitsattavaksi. Oli ottanut runkoa vasten ja siellä oli reikä yhdessä kohtaa. Siellä pääsee käytännössä ahtopaineet pihalle karkaa. Niin se käy hitsattavana ja sitten laitetaan ne kiinni. Mä voisin tossa soveltaa tuota puskuria tuohon. Puskuri vaan laitettu tuohon päälle ja se nyt siis piiloutuu tonne, mutta kyllä se kokonaisilmettä tuo vähän lisää tuohon, kun ei ole mitään harmaata tuolla. Mun mielestä näyttää hyvältä. Mut joo, tän parissa jatketaan ensi videolla. Pääsen torstai aamulla tänne aikaisin tekemään, niin mä tuun tekemään autoa. Eipä siinä oikeastaan muuta. Tää video oli aika paljon tää Chaserin parissa ja me nähdään ensi videolla. Mä kiitän, kun katsoit tämänkin videon ja ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro!